Lauri 4 työ on operatiivisessa mielessä se on ohjausta, valvontaa, monipotilastilanteiden johtamista ja perustason yksikön avustamista hoitoa vaativissa potilastilanteissa. Sen lisäksi Lauri 4 työhön yksi merkittävä osa-alue on kouluttaminen, perustason sairaankuljetuksen kouluttaminen. Asioita. Tuo endokriininen reaktio niin tarkoittaa sitä, että eli täällä munuaistasolla tapahtuu kaikenlaista. Jos se verenkierto ei ole riittävää, niin siellä ei tapahdu mitään. Eli munuaiset ei toimi, ja jos se on riittävän kauan huonolla paineella tämmöinen potilas, niin Okei, nyt ruvetaan valmistelemaan. Miten lonkkainen on? Kato, tavartin tässä on esille. Lonkka oli stabiili, eiks vaan? Sievästi. Espoossa on Lauri 4 lääketieteellisjärjestelmä ollut käytössä osittaisena jo useamman vuoden ajan, ja nyt tämän vuoden alusta, 2009 vuoden alusta on 24/7 järjestelmä. Hälytystehtäviä vuorokaudessa on tällä hetkellä noin 5-6 kappaletta, ja siihen sisältyy näiden perustason yksiköiden avunannot, lääkkeiden annot murtumapotilailla ja tämän tyyppiset asiat. Sen lisäksi tulee sitten puhelinsoittoja, tulee muutama kappale vuorokaudessa, mikä liittyy tehtävien hoitamiseen, niin hätäkeskuksesta kuin yksiköiltä. Lääketieteellisemiehet osallistuu ihan normaalisti hoitotason koulutukseen, niin kuin muutkin hoitotasoiset. Sen lisäksi lääketieteellisemiehillä järjestetään omaa erikoiskoulutusta liittyen johtamiseen ja tiettyjen lääkkeiden antamiseen ja näihin liittyvät harjoittelut. Espoolainen ensihoitojärjestelmä on ollut 90-luvun alusta saakka ihan maan kärkitasoa. Täällä on kehitetty järjestelmää alusta Amerikan Seattlen mallin mukaisesti ja eteenpäin koko ajan. Ja nyt kun lääketieteellisjärjestelmä on tullut, niin ollaan saatu myöskin tämmöinen sairaankuljetus- ja ensihoitojärjestelmän kenttäjohtaminen ympärivuorokautiseksi. Tässä työssä vaaditaan todellakin fyysistä ja mikä tärkeintä henkistä huoltoa, mitä tällä miehisellä alalla ei oikein tahdota ymmärtää. Ensihoito on tähän mennessä ollut hyvin miesvaltainen ala, mutta nyt pikkuhiljaa on myös naisia tullut ambulansseihin töihin. Minun koulutukseni on ensihoitaja, eli ensihoitaja AMK, eli olen ammattikorkeakoulussa käynyt ensihoidon tutkinnon. Ensihoidon vastuulääkärin ja palveluntuottajien organisaatioiden keskeisenä haasteena on ensihoitajien työssäjaksamisen turvaaminen. Ensihoito on erittäin vaativa ja kuluttava ammatti. Henkilöstö toimii jatkuvasti erittäin suuren stressin alaisena. Työssäjaksamisen kehittämiseksi olemme Espoossa aloittaneet useitakin eri hankkeita, mukaan lukien koulutus, työturvallisuus ja henkilöstön henkinen huolto. Asiakas on meidän työn lähtökohta. Sitä varten me ollaan täällä, sitä varten me tätä työtä tehdään. Tärkeää on, että henkilöstö kykenee vuorovaikutukseen asiakkaiden kanssa, kykenee tuntemaan ja kuulemaan ja näkemään ne tarpeet ja odotukset ja vaatimukset työssä ja kommunikoimaan ja auttamaan ihmisiä, avun tarpeessa olevia ihmisiä. Yksikään työpäivä ei ole samanlainen. Tulee hyvin erityyppisiä tilanteita vastaan. Koskaan ei voi tietää, minkälainen työpäivä on edessä, kun tulee aamulla töihin. Pieni lapsi itkee, rauhoittuu hoitajan huomaan. Vanha sairas mies lääkettä pyytää tuomaan. Aina kiire on, jono loputon.
ambulanssinään. Virta soi käytävillä. Kuinka paljon hätä saa hoitohenkilö todistaa? Kuinka paljon jaksaa antaa vastuun kantaa, kuunnella ja auttaa? Kuinka paljon jaksaa antaa vastuun kantaa, rohkaista ja tukea oikealla tavalla? Soita numeroon 112 ja voit luottaa ja tietää, että saat laadukasta, osaavaa ja ammattitaitoista apua ja se tulee mahdollisimman nopeasti paikalle. Nuori nainen kasvoissaan ruhjotun liiton haavat. Jurriset miehet riehuvat ja huomion saavat. Aina sama on, tuo jono loputon. Vuodet sekä päivät vierii radalla. Kuinka paljon hätä saa hoitohenkilö todistaa? Kuinka paljon